would be partly to investigate whether this was an act of sabotage or whether it was someone their job was to contain rumors. KGB investigation is concerned with pushing rumors and uncovering why the accident happened. You talk about the presence of dispute. 14.30 anteeksi viiva 20. Mikä syy? Siellä oli joku semmoinen iltaluinti juttu ja sitten siellä on semmoinen saunavuoro, että hiljennytään siellä saunassa, ei puhuta. Ajattelin mennä siihen. Meikä ei pysty mennä tollasia. Se on just se paikka, missä pitäisi olla pata kiinni, niin ei jumalauta. Hirveä hepuli. Se oli hyvä se hiljaisuuden retki. Niin oli. Mä olisin kyllä voinut olla siellä vaikka 2 kuukautta. Mut noi on kivoja, kun talvellakin, kun on ne kylmäuinnit tuolla maa-uimonnassa, niin... Se jäätä. Ei. Joo, ihan vastaan. Mut se on kyllä aika kylmä. Siis jos siellä on reikä, iso hallas siitä jäässä ja sitten siellä on reikällä. Mut siksi se on kylmäuinti, eikä avan. Joo. Viime talven tuli käyty useamman kerran siellä. Se on Kyllä nytkin alkaa olla illat ja sen verran viileitä, että kyllä se on mukava viileä. Joo, kyllä. Mä vittu ikinä unohda kun oltiin Lapin saunalla, meiltä lähti hirveä konkkaronkka sinne ja mä ja Niko oltiin siinä isossa saunassa ja siellä oli sen saunan omistaja tuli mestalle ja kukaan ei oo pysynyt saunassa 8 heiton päivän, se rupesi lappaamaan sitä ja Kyllä. ei oo kukaan ylälauteella pysynyt.